Kerro yksi huumepoliisi. Aika erikoinen tapaus ystävät tämäkin. Sitten kun mä yritin soittaa, ei Sari Aarnia. Koskaan vastannut mulle enää. Hmm. Aluksi mäkin sain ihan pelkän vainon, että jotain on tekeillä jossain päin poliisi. Pieni pätkä. Se tuli tiedätkö ihan puolikkaasta laususta jollain kokkareilla. Sitten mä aloin vaan vaivihkaa. Niin tää maailma menee. Onks niillä syyttäjävirastossa enemmän duunia kuin ehtii tehdä? Hmm. No mä kuulin, että joku taho erityisesti aiheuttaa harmaita hiuksia. Siis sä et osaa sanoa tarkemmin. Okei, ymmärrän. No kiitos tästä. Moi. Mikko, oot sä kuullut, että Stadin huumeyksikössä olisi jotain erityistä tekeillä? Tekin just ison huumetakavarikon. 25 kiloa pirjaa ja 10 000 nappia aissaan. Suomen mittakaavassa ennätys. Mut et mitään sellaista, että joku tutkisi niitä jostain syystä? Huumepoliisia? Mm. No en ole kuullut. Aikamoinen saalis. Hei, onks huumepoliisissa jotain muuta käynnissä? No aika monelta taholta on kuullut, että jotain olisi. Hyvät näyttelijät tässä formaatissa. Siis, sanotko uudestaan? Kuutta Helsingin huumeyksikön tutkijaa sekä päällikkö Jari Aarniota epäillään tinkkimiesten rikosten peittelystä. Sä olet aivan varma. Epäily on, että ne on tietoja vastaan kattanut isojakin rikoksia sormien läpi. Montako lähdettä sulla on? Puolisen tusinaa. Sisäministeriössä tätä on selvitetty ainakin kesästä lähtien. Paperit on lähtenyt valtiosyyttäjälle. No, yritetään saada illan uutisiin. Tästä voi nousta paskojyrsky. Tai sitten ei. Poliisilla on tapana pitää matalaa profiilia. Miksi ne haluaa pitää tiedotustilaisuuden? Ehkä ne haluaa katkaista juoruuta heti siihen. Tiedän kukaan tiennyt vielä edes niiden nimiä. Helsingin huumeyksikkö on saanut paljastettua tänä vuonna törkeitä huumausainerikoksia 30% enemmän kuin viime vuonna. Henkilöstöllä on ollut sellainen villi toive, että jos jotain kiitosta tulisi, mitaleita tai jotain sellaista. Mutta nyt onkin sitten satanut sankollinen paskaa niistä. Me ollaan täällä meidän toiminnallamme asuttu järjestäytyneen rikollisuuden varpaan. Tämä on nyt tällainen ajojaksiittinen toiminta. Helsingin huumepoliisi johtaisi huumekauppaa Helsingissä. Että jos tämä on se hurin huhu, mitä on kuultu, niin tästä alaspäin on sitten kaikenlaista. Se on tehty niin hyvin, että nyt rikolliset kostaa. Kaunaa on myös kateellisten kollegoiden taholta. Mitä tarkoittaa, että rikolliset kostaa? Joku taho haluaa meidän johtaman yksikön pois tehtävistä. Mikä tämä taho on, niin sitä en tiedä. Eli väitätkö, että tässä on taustalla isompikin salaliitto? Sitä en tiedä. Miksi tarkoittaako Aarnio kollegoiden kaunalla KRP:tä? Eikö olisi pikkumaista aloittaa iso tutkinta vaan sen takia, että joku on vähän loukkaantunut? Kyllä tämä katsotaan nyt loppuun asti. Ja jos tämä menee rumaksi, niin sitten tämä saattaa mennä todella rumaksi. Alkuhiet on nyt heitetty. Anteeksi. Mikä olisi koston motiivi? Uhkailiks Aarnio? Ei siihen nyt pelkäksi uhkailuksi. Huumepoliisit alkoi mustamaalata tutkintaa. Ne teki kanteluja ja rikosilmoituksia, tutkinnan puolueellisuudesta, kestosta, jopa välimerkkivirheistä. No jotkut lehdet tarttu niihin ihan intopiukena. Siis Suomen Kuvalehti väitti, että tutkinnanjohtaja vuosi mulle salattua tietoa. No joo, väite ei tietenkään pitänyt paikkaansa, mutta tutkinnanjohtaja yritti vaatia oikaisua lehdeltä, mutta maito oli jo kaatunut. Ja yleinen mielipide oli, että huumeyksikkö on ajojahdin uhri. Aivan. Syytteet kuivu koko. Poliisijohdon kynnys puuttua yksikön toimintatapoihin kasvoi entisestä. Mm. Poliisiylijohtaja totesi, että prosessi oli suhteeton rikkeisiin ja julkisuuteen nähden. Siis vaikka huumeyksikkö itse aloitti sen julkisuusrumpan. Mitä jos ne tekee sitä edelleen? Suojelee vinkkimiehiä. Mä yritin penkoa ennen joulua lisää.
mut lähteet ei riitä. Mitä jos me yhdistettäis meidän lähteet? Mieti nyt, mulla on alamaailma ja sulla virkamiehet. Justhan sä sanoit, että et sä pääse yksinä enää eteenpäin. Kyllä me saatettais käydä toistemme hermoille. Sitten puhutaan vaan suoraan ja selvitetään asiat. Tähän saattais palaa iltoja, viikonloppuja. Ei haittaa. Ja muutama uusi vihamieskin voisi tulla. No sit voi tulla. Kahdella ehdolla. No. Me kerrotaan toisillemme kaikki lähteet ja tiedot heti, kun me saadaan ne. Meidän välillä luottamuksen oltava ehdoton. Entä toinen ehto? Sä lopetat ton hito keikkumisen. Tässä kohtaa epäillään, että Lastin vastaanottajalle on kerrottu, että Lastia tarkkaillaan. Joo, ja sama täällä talvella 2001. Ja sit näissä taas oli kuuntelu päällä. Ja nauhoille tarttu, kun huumetutkija soitti Rosvolle oudon puhelun. Ihan kun se olisi varoittanut sitä. Ja tässä kohtaa mä kuulin, että silloin tällöin takavarikoissa jää haaviin vähemmän huumeita kuin mitä kätkössä on ollut. Joo, mä oon kuullut ihan sitä samaa. Pelkkiä huhuja. Umpikuja. Jos sellaisena pysyy, ellei joku sisältä puhu. Ei kukaan uskalla. Ei kukaan halua Arnin mustalle listalle. Entä joku läheinen? Sukulainen, minä tiedä, hitto, vaikka joku roskakuski tai lähikaupan kassa. Tiedät, sä on ehkä yksi. Prostituoitu. Se kertoo, että joku huumepoliisissa on se ystävä. Aha. Se on kyllä aika sekaisin. Se pyysi mua sen kotona käymään, vaikka epäilee, että kotia kuunnellaan. Sit on tehty rikosilmoituksia. Pahoinpitelyjä, uhkailuja, sit se on soitellut perättömiä puheluita poliisille. No mut eiks prostituoidut just oo vähän niinku kampaajia? Et niille kerrotaan kaikki salaisuudet ja... Mitä meillä on hävittävää? Susanna Rainbow täällä. Se on ihan helvetin kaunis aura. Me sovittiin, että... Tuu sisään. Onks kukaan ikinä ennustanut sulle? Kerran. Poppamies ennusti mulle simpukoista ja pikkukivistä, että mä menen vuoden sisällä naimisiin ulkomaalaisen miehen kanssa. Ai. Tämmönen tapaus. Mä olen edelleen sinkku. No se oli paska poppamies. Mä voin katsoa sulle kortit, jos sä haluat. Ei kiitos, mä olen ihan tyytyväinen näin. Hei, sopiks sulle, että mä nauhoitan tän meidän keskustelun? Anna, palaa vielä. Sä sanotkin mulle tuossa puhelimessa jo, että sä tunnet läheisesti jonkun huumepoliisin. Niin tää maailma menee. Vai mitä, frendit? Huumepoliisin pomon Jari Arnio. Se kävi täällä.